Moro. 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 Tällä kertaa kuvataan vähän kaverin kanssa. Se vaan röyhtäset. Sorry. Joo, mutta Elisa. Elisa, mäkin on pelaamassa Grovia. Ethän Mutta nää en oo. oo enää. Mä annoin Millalle vähän Veenuksia ja kaikkia Joo. kamoja. Sieltä Superkoti YKK maasta. Ja sitten XT-Farmilta. XT-farmilta Jos mä annoin olin sen maan äsken. Millalle. Joo, mutta mulla ei ole siihen oikeuksia ihan kokonaan. Ei ookaan. Et mä Sä annan et rikkoa sitä pysty rikkoa VL:ää. Se on mun Oma. Mm. Tänään Elisa ei siis itse tehnyt tätä maata, vaan yksi meidän poika teki sen. Joo. Ja se antoi sen Elisa. Joo, kiva. Kiva, millä osaat pelata. Joo, osaan. Ja tänään me varmaan farmataan ja Joo, mä oon menossa just farmaamaan. sitten ehkä ja sitten ehkä käydään tuolla Superkotiin. Joo, mä menen kohta. Onko sä käynyt tuolla laskettelu... Varo. Siis En oo. laskettelu YKK. Mä käyn nyt. Oliko se YKK vai laskettelu YKK? Joo, se oli laskettelu YKK. Laskettelu YKK. Ja sit mietinkö mulla ei olisi ollut vielä AD. Mä oon silleen, Sä saat ottaa täältä nää kamat. joo. Toi tunne. Toi on vähän huonosti tehty, mutta Vitsi. toi on vähän huonosti tehty, mä en sanoin. Se Se on niin ärsyttävää. pass. Noniin. Sä saat ottaa täältä mitä kamereita. Tää ääni. Jee, mulla on tossa tommonen ovi. Onks tää niinku sun paikka? On. Tää on Tuolla pienempi. piti olla sillä joskus jotakin 2000 dirttiä. Mulla oli 10 000. Okei, Mulla joo. oli tuolla jotakin ihan Mä hirveästi. vaan rikon ton. Mulla oli tuolla 2000. Mä sanoin! Mä sanoin, että älä rakentele tänne mitään! Mä muistan, kun mä olin sulle niin raivoissaan tästä. Nyt ollaan kirsiä jotenkin. Tuolla ikkunan toisella puolella on kirsissä äsken. Mitä? No niin, tule tänne. Selvä. En tule. Me ollaan muuten lähdössä ihan kohta uimaan Oulun tullin montulle. Oliko pakko kertoa, missä me asutaan? En mä se me asutaan. No Ei silleen. me asuta siellä lähellä. No tavallaan. Ei me asuta siellä. Joo, me asutaan Oulun tulissa. Hehe. Hyvä vitsi. Mä sanoin Asutaan lamputkin. täällä Kempeleissä. Niin. Niin asutaan. Kempelässä on muuten aika hauska asua. Silleen kun tässä on Zeppelin aika lähellä. Fail. Mä en saanut niistä mitään. Mikä tää edes on? Siis se pitää olla sillä joskus joku vittu huono. Aika sirkeä. Siellä piti olla joskus joku shoppi. Shopping, mutta Se oli ihan nuubi. eipä ole enää. Mä muistan, kun mä myin siellä 200 dirttiä. Elisa oikeesti. Mutta kerrotaanko missä koulussa? Ei hitsis. Ei. Koska en muista nimeä. No mä- Kuka tyhmä luulee? Kuka tyhmä ei muista omaa koulunsa nimeä? Milla? Minä. No joo, kyllä se ei halua sanoa. Niin, koska elämä. Haista Ei pass. oo. Mulla pierittää. No älä nyt herra syykkällä pierässä. Entäs pieräse? Mene. Milla kuvaa aina rakkausmaasta. En kuva. Mä en oo kuvannut kertaakaan. Mä en oo kuvannut kertaakaan. Tuo Milla lähtee häkkää nyt. mut. Joo, oikeesti sillä häkkää mut. Mut en. Sentään tätä kertaa ekalla. Mennäänkö nyt tonne Superkotiin? Okei. Ota mä Onko sä rikkonut mun huoneen? en oo jaksanut. Sä voit ottaa sen. Ota peli. Superkoti. Joo. Koti YKK-nemi. YKK-neli. Oliko se äsken silleen? Muistakaa ton Tuomas Suomi. Se oli meidän eka maa, kun me löydettiin se. En oo. Donata sing. Kertonko mä siis sing? Laula. Joo, hyvä se on Signe. Miten meni noin? Joo.
Se on just toisinpäin. Mitä? Niin, se on NG. siinä. Se on GN. G. Milloin se meni noin niin kuin omasta mielestä? Hyvin. Milloin? Halleluja. Me katsottiin tänään Nicked at Museum, niinku museo. yömuseossa. Se oli maailman paras leffa. Se on, mä oon katsonut se monta kertaa ja sitten meillä on myös se 2 siitä. Me katsotaan se ehkä huomenna koulunkaan. Niin. Tai meidän luokankaan. No niin. Ei kun koko koulun. Hehehe. Ja niitä on jotain 400. Mennään tuttaan. Häh? Ja meidän luokalla on 400. Joo. Meidän koulussa on joku yli 400. No niin, tulepa nyt istumaan. Ei vähän katsotaan. Koko ajan valinta milloin saa paikkaa. Hei, tuu tänne. Niin mäkin. Milloin? Oli pakko. Milloin? Otan noin. En ota. Mä rikoin nää sun huoneesta. Häh? Mä rikoin nää sun huoneesta. Mä ajattelin, että sä olet mun huoneessa. Mä mietinkin, että miten on tolla puolella. Mennään mun huoneessa käymään. Joo, oota. Idiotti, odota. Hehe, mulla on back full. Lol. Lol. Milla on rikastunut aika paljon, kun mä... Joo, mulla on aika paljon siidejä. Joo, Mä on oon vähän. rikastunut aika paljon silloin, kun mä oon antanut. Mä annoin sille Venuksia yli 100, tai 175 olikohan. Joo, joku Ja semmoinen. sitten Milla on ottanut mun huoneesta vähän kaikkia kamoja. Joo. Ja Joo, salova. sitten, onko sä ottanut sen? Minkä? Onko sä käynyt varastolla? On. Onko sä ottanut sieltä kaikki? En. No käy ottaa, siellä on vaatteita. Sä voit Joo, tehdä mä itselle tiedän. siitä vaatehuoneen, jos haluat. Meillä on mun nauraa. Kato, mä laitan tähän tommosen. Mikä se on? Et sitä enää. Niin, nothing else. Näin täällä on sun varastot. Mä oon ottanut tosta pari. Niin, mutta 10. sä käyt siellä katsoa niin. Mä oon ottanut jo pari. Mä otin sen tankin. Mm. Mä sain vaan yhden. Joo. Mut muista sitten, että et päästä tänne ketään tällä hetkellä, koska tota ei ole blokattu. Ja eikö noita Milla on vielä kumpiakaan? aika nuubi. Silleen. Silleen. Entä köppi on vessassa? Milla, sä puhut... Milla, mieti eka, miten sä vähän puhut tässä sun videolla. Niin silleen, että mä pierretään. Sitten... Miten se kohta käydä vessassa? Siis tää sun video laatu laskee vielä 100%. Joo. Ota vessan penni. Miksi sä otat noita kynää? Tuja tuolla. En jaksa. Okei, mä laitan nyt pauselle vähäksi aikaa. Okei, eli näin. Joo. Se on vähän semmonen epätavallinen. Jee, me mennään uimaan. Mä pääsen heittämään talvitin. Sama. Mutta ehkä joku mä laittaa nopeasti uimapuun. Mä laitan sen sitten kun iskä tulee, niin sit mä laitan sen tänne alle. Mäkin laitan näitten alle. No, mä pelaan sille välillä. Hei! Vie! Missä on sille? Tänne se. Okei, pelasko kohta Nebulosia? Okei. Eli mä lopetan se seuraavan videon kai se esittely. Video? Vai? Mikä esittely? Häh? Mitä? Mä esittelen itteni ja vähän kaikkea semmoista. Joo. Juu. Ja mäkin voin esitellä itseni. Joo, vaikka sä oot mun kaveri, mutta... No, ihan sama. Me tehdään joskus yhdessä Videota, joo. Niin, vaikka sulla ei ole enää korvia. Niin. Mutta ihan sama, mä lopetan tän N, Y, T, nyt. Moro! Moro!